Tämä on mielenkiintoinen kysymys ja kysymyksen asettelu, koska mä ajattelen, että ei kai vanhemmuus ole mikään sääntöviidakko, jossa me kysytään joltain asiantuntijalta, että saanko mä sanoa näin mun lapselle. Mutta että jos multa kysyttäisiin, että onko toi vaikka niin kuin emotionaalisesti taitava tapa puhua lapselle, joka tekee jotain haastavaa, niin ei ehkä kaikkein paras. Ja tilanteita nyt on todella monenlaisia, mutta jos otetaan vaikka esimerkkitilanne, että ollaan tultu päiväkodista ja lapsi on vähän kuormittunut ja sitten lapsi hyppii sohvalla ja heittelee sohvatyynyjä. Ja sitten vanhempi kokee, että lapsen käytös on ärsyttävää tai raskasta. Ja sanoo lapselle näin, että voitko lopettaa ton toiminnan, se ärsyttää äitiä. Niin mä uskon, että aika moni vanhempi nyt niin kun miettii tätä, niin tunnistaa, että se, että sanoo noin, että voitko lopettaa ton, se ärsyttää, niin se ei ole ihan linjassa senkaan, miten sä haluaisit toimia, vaikka se saattaa niin kun tulla sieltä suusta ensimmäisenä. Ja se, mitä mä näen, niin tuossa on aika iso mahdollisuus sille, että lapsi tulkitsee ton sanoman niin, että lapsi on se ongelma ja lapsi on ärsyttävä ja lapsen pitää jotenkin poistaa itsensä. Ja sen takia mä ajattelen, että emotionaalisesti taitava tapa puhua lapselle, joka vaikka riehuu päiväkotipäivän jälkeen, hyppii sohvalla ja heittelee sohvatyynyjä ja se vanhemman mielestä ei ole ok, niin silloin vanhemman olisi hyvä sanoa lapselle esimerkiksi jotain tämän tyyppistä, että hei, ihanaa, että sulla on energiaa, sä voisit vaikka siirtyä leikkimään tuohon paikkaan X, niin kuin että missä teidän kotona saa purkaa energiaa. Että jos siinä sohvalla ei saa hyppiä, niin osoita sille lapselle se paikka, missä hän saa niin kuin leikkiä ja olla lapsi. Esimerkiksi. Mitä ajatuksia teillä tästä herää? Mutta summa summarum, mä itse ajattelen, että vanhemmuus ei ole mikään ohjekirja, missä me kysytään joltain toiselta asiantuntijalta, että mitä mä saan sanoa, mitä mä en saa sanoa, vaan vanhemmuus on se oma sisäinen kasvumatka, jossa me ollaan herkkiä sille, että onko tämä linjassa mun oman totuuden kanssa, jos mä sanon näin mun lapselle, että lopeta, äitiä ärsyttää toi. Onko se linjassa sen kanssa, kuka sä haluat olla vanhempana ja miten sä haluat puhua sun lapselle? Mun mielestä se on tärkein asia, mitä meidän pitää kuulla. Ja sitten, jos sä koet, että toi tapa ei ole linjassa, niin silloinhan sä voit lähteä hakemaan asiantuntijoilta ja eri paikoista niin kuin inspiraatioa, että miten mä voisin itse asiassa ilmaista